Thank you.
Mihin se taas on? Tietty. Minuutti aikaa lähtö, perkele. Minuutti aikaa lähtö, perä. Aateaika. Hei, viitti joku tankkaa mulle. Hei, onks sinä tankkaaja? Röökiposti jotenkin. Siinä on se pikakannu siinä, valkoinen kannu siinä. Tuu minuutti aikaa, aateaika. Ah, siellä on puttipiirit siinä lavalla, että ne on tiukka. Sitä on sit pinnan tasoja tästä ehkä täytyy. Sitä näkyy se pinta siellä. Minuuttia aikaa, niin huoltoa. No niin, hyvä on mennyt. Kiva, rento on tuolla jää. Pitäisikö jo? Se on hyvä, se on hyvä. Voisi laittaa lisää vielä. Niin meni nyt 3 litraa. Se riittää joo. Sitten. Joo. Lähellä tässä ollaan. Laitatko sen pihdeellä kiinni? Ei tarvitse. Kovaa ajoa. Joo. Välipussia kattoo. Kannun vieressä on kuttunut. Joo, kiitos. Tää 56. Ihan kiva. Minusta tuli huoltoa vaan aikaa. Joo. Kiitos. Pari minuuttia tuohon tehdä. Kiva, että on se rento ajelu.